Morjesta. Eli tässä Sametti. Mä oon Musta Orkidea-blogin kirjoittaja. Ja tällä videolla mä haluan kertoa lyhyesti siitä, että minkä takia mä päädyin detransitioitumaan. Eli mä oon siis biologinen nainen, joka koki olevansa mies. Eli mä olin siis transsukupuolinen mies. Ja mä kävin läpi sukupuolen vaihdoksen naisesta mieheksi ja mä elin monta vuotta miehenä. Ja detransitioituminen tarkoittaa sitä, että henkilö, joka on käynyt läpi transhoitoja, niin haluakin vaihtaa takaisin siihen alkuperäiseen sukupuoleen. Ja nyt siis isoin syy sille, että minkä takia mä halusin detransitioitua, on se, että mä en vaan yksinkertaisesti ole mies. Et mä oon syntynyt naispuoliseksi ihmisyksilöksi. Ja mulla on XX-kromosomit, naisten vermeet ja niin edelleen. Et sukupuoli on henkilön lisääntymisbiologinen ominaisuus, joka on osa fyysistä todellisuutta, muuttumatonta todellisuutta, vähän saman tapaan kuin se, että mä oon suomalainen. Tai että mulla on vaatteet, tai että tässä on pöytä. Ja se, että mä oon mun fyysiseltä sukupuolelta nainen, asettaa mun olemiselle tietyt raamit ja rajat, joita ei voi muuttaa. Ja nyt mitä tulee mun sukupuoleen, niin mun identiteetti on irrelevantti. Mun identiteetti ei vaikuta mun fyysiseen olemiseen. Nyt kenelle tahansa normaalille ihmiselle tää kaikki on nyt ihan selvää pässinlihaa. Ja on varmaan ihan idioottien hommaa, että mä ylipäätään istun tässä puhumassa jostakin näin itsestään selvästä. Mutta mulle se ei ollut selvää. Ja tässä maailmassa on paljon sellaisia ihmisiä, keille se ei myöskään ole selvää. Ja nyt se, että miten mä ylipäätään päädyin pitämään itseäni miehenä, niin on tosi monien asioiden eskaloitunut summa. Ja se, että mitä silloin vuosi sitten tapahtui, oli se, että mä palasin mun kehoon ekan kerran vuosiin. Et ihan, mä palasin mun kehoon ihan uudella levelillä ja tulin niinku tietoisemmaksi mun kehosta ihan uudella tasolla. Ja mä en nyt mene tässä yksityiskohtiin, että miten se tapahtuu, koska se on aika pitkä tarina. Mutta tuolla mä tulin tietoiseksi siitä, että mulla on todennäköisesti diagnosoimaton dissosiaatiohäiriö ja diagnosoimaton posttraumaattinen stressihoireyhtymä. Ja näitä, mä en ollut koskaan tietoinen siitä, että mulla on nää. Mä en tiennyt, että mulla on ne. Et niitä ei koskaan huomattu musta, eikä niitä ole koskaan myöskään yhtään millään tapaa hoidettu. Ja mä lähdin sitten tämän uuden tiedon valossa niin kaivelemaan mun menneisyyttä. Ja sieltä paljastui tosi paljon asioita, jotka mä olin unohtanut. Tai joiden merkitystä mä en ollut aiemmin ymmärtänyt. Ja nyt sitten näiden uusien oivallusten kautta niin palaset lähti pikkuhiljaa loksahtelemaan yhteen. Ja yksi tosi iso asia, joka tapahtui silloin vuosi sitten, oli myös se, että mä tajusin, että mä oon lesbo. Ja todella monet ongelmat mun elämässä niin linkittyy aika voimakkaasti siihen. Ja nyt kun mä jälkeenpäin katon, niin musta tuntuu aivan älyttömältä, että miten mä oon ikinä voinut pitää itteeni miehenä. On ihan älytöntä, että miksi mä oon kokenut, että mä oon mies. Mutta toisaalta sitten kun mä katon, että minkälaisten asioiden kautta mä päädyin siihen tilanteeseen, niin mä en tiedä, että olisiko se ollut estettävissä sitten kuitenkaan. Mutta mun transhoitoihin meneminen olisi ehkä voinut olla estettävissä, jos mä olisin tiennyt niitä asioita, mitä mä tiedän nyt. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mun transkokemukselle ei ole vaan yhtä syytä, vaan tää on monien asioiden summa. Ja tää on tosi syvä suo, ja tästä riittäisi asiaa vaikka kuinka moneen videoon, tai vaikka paksuun kirjaankin. Mutta just sen takia mä haluan tästä puhua. Koska transasioissa mutkien vetäminen suoraksi on todella vaarallista. Ja mä puhun, koska mun täytyy puhua. Mä puhun, koska mun tarvitsee puhua. Et mulla on ollut aika rankkaa, ja mulla on aika rankkaa. Et mä oon jumissa ikuisessa helvetissä, ja kukaan teistä ei halua mun sijaan. Joten ehkä nämä mun jutut antaa teille uutta ajattelemisen aihetta, ja hakeudutte johonkin oikeaan hoitoon ja pelastutte sitten lihamyllyltä.
Mutta tällaista nyt tällä videolla, niin jatketaan seuraavasta aiheesta. Kiitos kun katsoitte. Hyvää päivänjatkoa.